Kertokohan, mitä eilen tapahtui? No, pojat pakotti. Mä voisin sanoa näin. Niin kyllä silleen, että ei pojat. Meillä oli eilen keikka, levy-ylkkärikeikka. Kameramies, tupakki huuleen ja let's go! Tervehdys! Terve Ossi. Kuka olet ja mitä teet? Mä oon Filip ja soitan rumpuja. Ihanaa. Siinäpä se. Tärkeimmät. Kyllä. No, mikäs fiilis nyt kun tää Bad Temper ensimmäinen albumi on nyt niinku julkaistu? On tää kyllä on tää nyt huikee, kun tätä on kuitenkin silleen, bändi on, tai Isäkki pisti mulle viestiä jo joskus, oiskohan se 2021 ollut, kun laitoit jotain sitä luokkaa, ja siitä sitten Miko tuli mukaan ja siitä sitten ollaan hissukseen tehty biisejä. Joo, lasketko taas? Ei. Voitan ottaa kopin. Ja on tosi hienoa, että se on nyt valmiina se eka levy. Että Se on pitkä prosessi. se on pitkä prosessi, Kyllä. oppimisprosessi. Onko jäänyt niinku sen levyn tekemisestä niinku jotain semmosia niinku erityisiä muistoja? Tai vaikka johonkin keikkailuun liittyen, jos ajatellaan nyt taaksepäin aikaa tästä. No keikkoja meillä taisi olla olisikohan meillä ollut 2 tai 3 kappaletta vaan, mutta nekin oli kyllä tosi mukavia. Tietenkin näissä biiseissä on ehkä uutena komppina tullut vähän semmoinen niin kuin punkkimainen fiilis sillain, mitä mä en oo aiemmin oikein soitellut itsekseni. Et sitä on varmaan pitänyt vähän reenailla sillain. Ja muutenkin siis silleen nopeatempoisia. Viimeistä viedään. Viedään jaksaa. Ehkä. Oletko valmis? Yeah. 2 tahti. Yeah. No tuliko hiki? Tuli hiki. Kyllä tuli hiki. Kyllä. Kyllä. Ja niin se pitää ollakin, varsinkin kovaurikosta musiikkia. Niin. Onks... No se piti vielä sanoa. Siis se ne levyn rummut on äänitetty Keski-Pohjanmaan konservatoriolla semmoisessa treenihuoneessa, missä mä oon reenannut ihan sairaasti silloin, kun mä oon siellä opiskellut. Niin on tavallaan myös tosi siistiä, että on pystynyt äänittää siellä huoneessa rummut, niin saa ainakin, en mä tiedä kuuluuko se mitenkään siihen levyllä se tila itsessään, mutta niin kuin, että se on kuitenkin, se on siellä niin kuin, se sielu on taltioitu. Se sielu on taltioitu. Kun ajatellaan, että säkin soitat niinku teknisesti aika vaativia juttuja ja silleen, että vaatii niinku staminaa, niin paljonko sä treenaat yleisesti ottaen? Ja ilman yksiäkään reenejä tapahtuu tämä keikka. Tällä hetkelläkö? Niin.
No tällä hetkellä se treenaaminen, no siis, kyllä mä joka päivä koitan silleen, että ainakin puoli tuntia keskittyy siihen tekniikkaan ylläpitämiseen. Mutta mulla on nykypäivänä niin paljon noita, mä teen semmosia niin äänityshommia ja pitää soittaa bändien biisejä ja tämmösiä, niin sit se kuitenkin kun rummit on aika fyysinen soitin, niin sit sitä ei niin kuin jaksa niin hirveän montaa tuntia. Et se tavallaan tekniikan treenaaminen tulee samalla kun mä soitan niitä biisejä. Jos nyt mennään niinku siihen, niin mitkä olisi 3 semmoista albumia, mitkä ottaisit Autiolle saarelle mukaan? Ensimmäiset, mitkä tulee mieleen. Pam pam pam. Moon Sorrow, Verisäkeet on varmaan semmonen. Se kulkee rinnassa myös. Kyllä, se on semmonen. Ja sitten, koska se on ollut semmonen, no mun kehitykseen vaikuttava levy, niin toi Winter Sunin Time 1. Kyllä. Sieltä olen ammentanut paljon rumpujuttuja. Ja Vittu, mä tuun sun kanssa sinne saarille. Tuva! Sitten sanotaan apua. Helesvetti, mitähän Nyt saa valita aina yhden. Niin, tää on kyllä nyt paha. Jotain muuta kuin heviä olisi ihan kiva, mutta nyt lyö kyllä pää ihan tyhjää. Apua. Mitähän mä kuuntelen? Hitto. Onko joku semmoinen, mikä on kulkenut vuosia varrella niinku aina vähän niinku mukana? Et jos menee musiikin kuuntelu jotenkin kausittain, ehkä sen treenaamisen kautta, niin onko joku semmoinen, mihin tulee palattua? No semmonen kuin Kalandra-niminen artisti, niitten itse mikä sen levy nimi, se on semmonen punainen New World joku homma, mutta se on semmoista folkkimaista meininkiä tuolta Norjasta. Se ei ole metallia ollenkaan. Joo. Semmonen. Kiva, eli saatiin nyt sille kolme aika kovaa ja sitten vielä vähän semmonen niinku erilainen tuohon kolmanneksi. No yleisesti ottaen, mitä sä odotat niinku elämässä niinku tulevalta? Sano on ihan vapaa. Kovasti vaan, että pääsis keikoille ja soittaa musaa. Eipä se. Mitä muutakaan sitä elämässä niin kaipaisi? Niin. Musaa vaan ja että saa viettää aikaa mukavien ihmisten kanssa. Hyvässä porukassa kaikki on aina kivempaa. Onko jotain terveisiä Bad Temperin kuuntelijoille? Muuta kuin, että kuunnelkaa sitä levyä paljon. Kuunnelkaa levyä, toivottavasti se maistuu. Se on erittäin hieno teos. Ja ei kai siinä mitään muuta sitten. Tykitellään. PS tykitellään. No Miko, kuka sä oot ja mitä sä teet? Niin kuin tässä bändissä ja yleisesti ottaen keikäilemässä. Yleisesti ottaen. No siis bändissähän vaikutan tuolla bassotontilla ja kuinka pitkälle taustaa pitää lähteä, että 9-vuotiaana musatouhuissa oltu ja yläaste alusta asti rytmimusiikin puolella ja sille saralle jäänyt ja vähän siellä yläastepojan haaveissa vieläkin. Kyllä, pitää olla haaveita. Kyllä, ehdottomasti. Joo. Ja muuten sitten ravintolat. Mä en tiedä, onko tää nyt varsinaisesti olennaista, mutta Ei, ihan sit aina palava. Kyllä, ei, mutta ruoka ja musiikki lähellä sydäntä. Joskus jopa juomakin.
Ja viina. Kyllä. Tässä on hyvä yhdistellä nämä kaikki. No mitäs sitten kun tää viimein tää niinku kauan odotettu debyyttialbumi Exclamation Point on nyt niinku julkaistu, niin mikä fiilis niinku levystä tässä vaiheessa? Tässä vaiheessa nyt on viikko ollut, että se on ollut pihalla ja siis kyllähän aivan äärettömän huikeeta, että saatiin se maaliin. Siinä on ollut eri laitteita ja muutama laiterikko ja muutama, olikohan viimeinen, no siis mä en tiedä, saa editoida pois, mutta viimeinen kitaraäänityskin ei tainnut mennä ihan silloin, kun oli viimeinen kitaraäänitys. Bad Temper, levy numero 1. Viimeinen otto. Jee! Last way! Tuplataan vielä, koska mä en halua lopettaa. Last way! Ja arvon ihmiset, näin tehdään levyjä. Mutta aivan huikeeta ja on se itselle semmoinen virstapylväs nyt niin kuin kansassa. Oliko ensimmäinen albumi, missä soitat? Kyllä. Joo. Se oli, ensimmäinen oli virstapylväs, kun itse soittama kappale soi Radio Rockilla ja nyt on niinku toinen, kun sai niinku oikein niinku vielä saatana hypisteltävässä muodossa. Niinku oli erittäin ihana. Konkretisoituu ihan täydellisesti. Ihan eri tavalla. No onks jäänyt no tossa mainitsit vähän jo viimeisistä niinku kitaraäänityksestä ja muista. Onks mitään muita erityisiä muistoja levyntekoon tai esimerkiksi keikkailuun liittyen? Te ootte tehnyt keikkaa joitain. Joo. Miettii jotain niinku äänitystilanteita, niin justiin on ollut sitä hajanaisuutta siinä ja silloin kun muutoin purkitettiin, niin muistan kanssa, että ne oli nuo omat konsa-opinnot siinä kohtaa painostamassa alla, niin, opinnot oli siinä kanssa tuomassa lisähaastetta. Mutta muuten siis niin kun on juuri niinkin ammattimainen porukka, että erittäin siis lystikäs tähän aina näiden kanssa lähteä. Niin on se sitten niin purkitetaan jossain ja homma toimii etäällä tai sitten, että ei olla nähty kuukausiin ja kerätään niin vetää soundcheckissa semmoisen, että linjat pyörii homma käyntiin. Ja Meidät tunnetaan nimellä Bad Temper. Kiitos. Hyvää iltaa. Pysykää hengissä nämä hybridit-momentit. Hei, tehdään tää loppuun semmonen. Mä hyppään tästä sinne. Anna mulle tukea. Oo siinä hetki. Lopetetaan tää keikka sinne hienosti. Jätkä valmiina. Joo, nyt voit päästä irti. Kiitos. Kiitos! Onko joku erityinen juttu, mihin sä oot tyytyväinen niin kuin tässä levyssä yleisesti ottaen? Onko joku semmoinen, jos pitäisi niin yhden jutun saat valita silleen, että saat nostaa esille, niin mikä se olisi? Ehkä itselle se, miten niin kuin vaikka sitä just niin ollaankin puhuttu, että teemalevystä ei ole kyse, niin se, että siinä on semmoinen selkeä niin kuin punainen lanka, kun miettii niin kuin sanotusten tematiikkaa, miettii niitä kappaleita, että ne kuulostaa siltä niin kuin samalta yhtenäistä kokonaisuudesta. Kyllä. Ja sitten jos käännetään vielä toisinpäin, että olisiko niinku, jos saat valita yhden biisin, niin mikä on niinku paras biisi ja miksi? Paras biisi. Eli ihan nyt niinku tavallaan ämpäri ympäri. Että. Kyllä. No siis mun täytyy mennä sillä, mikä niinku tuntuu erityisen hauskalta niinku yhteissoitannollisesti. Tuo Last Grain on semmonen, että se lätisee ja se on niinku semmonen setin varma aina, kun tulee kyseinen kappale, niin tietää, että niinku nyt voi vaan niinku nauttia, että antaa mennä. Ei nyt niinku laita vapaalle, mutta niinku kyllä. Vaihde on silmässä. Onko jotain, mitä sä tekisit eri tavalla seuraavalle levylle?
Huukki. Siis Yksi asia. kyllä. Jos miettii ihan sitä niinku omaa niinku tonttia, niin ehkä justiin se, että kypsyttelee niinku ihan loppuun asti ne kaikki jutut, mitä niinku haluaa sinne tehtävän, että jättää sitä tilaa semmoisiin kohtiin, missä on oikeasti sitten niinku tilaa jättää sitä tilaa, mutta jos on se juttu, että niinku joku pitää saada just sillä tavalla maaliin, niin sitten siinä niinku ei tarvitse alkaa miettimään, että no onkohan toi nyt hyvä vai eikö, että menee semmoinen varmempi tatsi olisi kyllä kiva saada sitten seuraavaa levyä ajatella, niinku, jos lähtee tämmöisen itsetutkiskelun puolelle. No tällä henkilökohtaisella tasolla, jos ajatellaan tätä niin kuin omaa tatsia, niin onko Morttoni esimerkiksi tuolla kameran toisella puolella vaikuttanut jotenkin basson otelautaan, esimerkiksi bassosovituksiin? Kyllä. Siis siinähän noin kun hyvinkin pitkälti on kehtaisin väittää jopa, että niinku yhteistuumin on niitä rakenneltu, että on ollut hyvät raamit, mistä lähteä, ja on ollut justiin sopivasti sitä, että muun muassa niinku osa biisestä menee plekulla, osa menee sormilla, ja niin kuin löydettiin siihen tulee semmoinen hyvä synergia. Itse on kyllä niinku tykännyt kameramiehen kanssa niinku noita lättyjä soitella, että siinä on ollut semmoinen kiva synergia. Kyllä, eli yhdessä tekemisen meininki. Kyllä. No kuulenko seuraavalla Bad Temper-levyllä basso soolo? No kyllähän se täytyy. Se nyt niinku se ja kiippari soolo, niin nehän niinku nyt jäi niinku hyvin aliedustetuiksi tällä kertaa, mutta siis se pois muista sooloista. Kyllä. Mitä muuta musiikkia sä kuuntelet niinku Bad Temperin ulkopuolella? Aika hauskasti muotoiltu tää kysymys vähän niinku silleen, niin kun, että me kuunneltais Bad Temperia niinku lähtökohtaisesti. Kuunteletko muuta? Kauppamies! Siis laitetaanko perämoottoria kanssa konttiin? Ei tulee siis kuunneltua kans ehkä, mikä on semmonen niinku itelle, punkki nyt totta kai itsestäänselvä melkeinpä ehkä itelle, että siellä niinku on sitä henkireikää. Mutta sitten justiin jotain indie-rockia, jotain Violent Femmes. Mennään sekin vähän ehkä semmoiseen punkkimeininkiin, mutta Jos Autiolle saarelle lähtisi 3 levyä, niin olisiko joku heiltä semmonen? Se ei olisi välttämättä siinä pakassa. Että sinne lähtisi melko varmasti ainakin Trivium In Waves. Ja Slaughter of the Soul on At the Gatesilta ehkä vähän liian samaa kamaa, mutta sekin on sen verran kova, että senkin pitäisi viedä. Ja ihan vaan koska voi, niin Justice for All vielä sinne matkaan. Niin All right. Semmoinen varma. All right, kyllä. Haluaa levy, missä bassi. Mä voin soittaa itse ne bassut siellä Autiosaarella. Kyllä. Ja sitten tuli semmonen mieleen, että nyt kun ollaan tässä niin kun, me ollaan siis ihan meidän debyyttialbumin julkkarikään kynnyksellä ja tästähän on vaan sit latu auki tämän jälkeen, niin noin niinku, mitä sä olisit valmis uhraamaan tämän bändin eteen? Vasen kives. Sori, ei siis. Kyllähän nyt oikealla pärjää, vai puuttuukseen? Ei siis nimenomaan sitä musiikkia on elänyt sen parhaat niinku 10 vuotta elämästä suurin piirtein, niin kyllä niinku se, että jos niinku ne portit on auetakseen, niin täysillä höökillä niin pitkään kuin höökiä riittää. Kyllä. Onko jotain terveisiä tai huolia, murheita, turhia toiveita katsojille? No siis totta kai niinku ihanaa, että olette niinku perehtyneet tähänkin videomateriaaliin ja toivottavasti niinku tehtiin äitit ja isket ylpeäksi ja saa vinkata kaverillekin.
Ästä se lähti. Siis upea veto. Minä sen Akin kanssa rakensin yhtään aivistein. 4 sointua, niin. Mutta sekin on soitettava. Mutta siinä on puolet enemmän sointoja melkein kuin Bad Temperin biisissä. Niinkö? No. Joo, mutta kun mietin niitä kitarasoloja, niin niissä oli jotain semmosia vivahteita. Vartavasti sovittiin tässä se niinku Pursen lähtö. Tulee countti, niin mä meinaan lähteä siinä kohtaa soittaa. Hei. Ai niin jo! Siis mä lähdin niinku ennakkoon, löin valot käyntiin, ne tuli siihen Fillille, vaikka piti olla silleen, että Filli on niinku blackout. Ei vittu. Paha. Kysytään ensiksi alkuperäinen. Onko kouluterveydenhoitaja kosketellut sinun kiveksiäsi? No kun en minä tiedä kaikkien ammattia. No niin, ota kuva nyt, tee nopeasti. Ota hyvä mies, ota, mutta älä missään nimessä aja. Onko valoa kunnolla? Ei kun teidän pitää nyt, tää pitää muuttaa tää paketti, teidän pitää tulla tähän. Pöytä, teidän pitää tulla tähän niinku valon, joo. Ketkä? Ossi tähän ja No joo. tää paketti pitää siirtyä. Ei tarvitse pöytää, no niin. No vittu, se just haluaa pöytä tähän. No kun mietin vaan, että voi olla mielikuva. Ei oo sinun hommia nuo miettimiset.
No niin, ilataan sen verran. Minä pidän tuota kiviukkoa. Minä pidän tuota kiviukkoa. Se on tärkeä kivi. No niin. No niin, ilaatuu jotain. Sä oot kyllä niin helvetin kaukana. Sä oot ihan samassa paikassa kuin äsken. Vittu se vaan tuoli! Eikö tän tästä No niin. Radio Keski-Suomi. No mikä se on se vitun töttörön suuhun, kun se pitää Ota, siinä on sulle mikrofoni. Sano jotain sinne. Tännekin. Joo, hyvä toimii. Joo. No niin. Ossi heittää sulle haastattelun ja... No niin. Se on helppo, kun mä menen tuon Mä kuulun pihaan. Niin, siis meille kaikillehan sinä oot niinku kummi, mutta kerro nyt kuitenkin, että kuka sinä oot ja mitä sinä niinku teet? No, se onkin hyvä kysymys. Kuka mitä kuinka Iisakille sitten kävikään? Kuka mitä kuinka Iisakille sitten kävikään? Taisi palaa munat siltä ihan aina tykkänään! Kuka mitä kuinka Iisakille sitten kävikään? Oliko se paha vai oliko se hyvä? Kävikähän. Ja vitun pitkä suu. Nimeni on Tuomo Heino ja kengännauhani ovat auki. Olen Raatalmin kunnassa vai kunnossa töissä? Kunnossa töissä. Olen niin sanottu kiinteistö. Ja aina joutuu niinku hoitaa kavereita vähän niinku uloskin. No minkä sellainen fiilis nyt on, kun... No vitu hyvähän mulla on sillä että jos nyt ruvetaan miettimään ainut että kun nilikkoja paleltaa tuota niin. Niin, vitu hyvä fiilis on siitä huolimatta, että... Joo, siis bändihan niin kovaa vittu, että nyt lähdetään niinku ihan semmoseen vokelinousuun, että wow! Joo, eikä siellä ja kaikki, ja minkä takia kaikki basistit naaraa tallakoihin? Kysytään nyt vielä sitten, että kun niinku kaikilta muiltakin, että minkälaisia muistoja matkan varrelta vaikka tästä päivästä. No sanoisinko hajanaisia? Hajanaisia. Ja jos lähdetään nyt siitä, että sinä oot seurannut niinku Mortonin matkaa tässä niinku, meistä kuitenkin varmasti pisimpää. Joo. Niin tuleeko mitään semmosia Tulee, merkittäviä muistoja mieleen? Mutta kun näitä ei ihan kaikille passuis kertoa. Kerro nyt yksi kuitenkin. No niinku, ihan silloin se Rockfestissä oltiin ja se sanoi tuossa Hyvinkäällä mulle silleen, että nyt oikasta ja hänen maantietohan on tunnetusti perseestä, niin 10 kilsoa se oli pitempi lenkki, mutta oikastiin. Joo, kyllä se on. Mutta ihana, kun kummipoika on oikasia. Se on kyllä hieno juttu. Mut mitäs, millainen keikka meillä? Meillä oli siis... Se keikka oli ihana. Puhutaan silloin Rockfestissä vaan, että tänään. Nämä molemmat oli hyviä. Judas Priest oli ihan vitun hyvä. Joo. Eikö, tänäänkin oli hyvä ja sittenhän oli se, mikä se oli kai, minä en muista sille. Kun kengänauhki on auki, niin. Niin kengänauhat oli auki ja kato ja vaivasin luukin, kato missä kunnossa ne on perkele vanhan laukolla, ne on leikatut molemmat, niin heti maksan jälkeen toinen paikka mikä leikataan, niin jumalauta. No nyt tätä niin olosuhteita sinuilla pitää, niin minkälaisia ajatuksia on niin tästä tulevaisuudesta? No ei tästä voi olla kuin positiivisia. Perkele, vittu kun minä tuun tuppaan, niin se lähtö muuten volake. Joo, niin kummi rauhoitu. Hei! Haastattelu keskeytyi, jatketaan. Mutta hei,
kaikilta muitakin on kysytty, niin kysytään nyt sultakin vielä, että mitkä olisi 3 semmoista albumia, mitkä sä ottaisit Autiolle-saarelle mukaan? Eli levyä. 3 levyä. Juu, kotalot levällään. Judas Priest, British-stiilistä, Screaming Ventex ja sitten Tavern of Fate. Siinä oli 3. Ne 3. Ei se muuta tarvitse. Ei mä muuta tarvii. Siinä on koko historia. Niin. Niillä lähdetään rock'n'rolliin. No niin, mahtavaa. Mitä haluaisit noin niin Bad Temperin kuuntelijoille ja faneille niin kuin, lähettää terveisiä? Pitkää ikää. On hampaat keltaiset, hasta la vista baby. Vielä olisi pari haastattelua jäljellä. Huomisen on siirrytty 2 ja vielä tuo Morttoni pitäisi. Se vaan niinku karkosta. No niin, se on kun antaa mikrofonia artistille. Niin. Hei, kuuleeko kieku täällä kaiku? Ei kuulu. Rakkaat ystävät, kun kello on ylittänyt tietyn pistemäärän, Jussi, oletko hyvä ja pidätkö siitä kiinni? Niin, otetaan tästä semmonen. Tää on ensi viikon luontoääni. Sievoinen. Tää on ensi viikon luontoääni. Hei, tää viritin. Jokin. Joo, kyllä, jes, tästä sillä. Jos me kuvataan tää näin. No niin. No Ossi Peltaniemi. Ossi Peltaniemi, niin me ollaan just soitettu sinun säveltämään levyä Exclamation Point, niin miltä nyt tuntuu? Me olemme juuri soittaneet sinun miksaaman keikan. Ja Jussi otti meidän omalle bändille helvetin hienon mainosvideon, niin mä otan tästä Esoteric Rites. Tämä on muuten kovaa The tavaraa. second one. Kerrohan nyt kuka sinä nyt oikein oot ja mitä sä niinku touhut? Ihan tälleen niinku... Ihan by the way. Ei, mutta ei tarvi olla vaatimaton, vaikka kysymys oli vähän aseteltu silleen.
No, on tullut nyt. Näähän on Marttisen Iisakki. Ja sitten... Mitä sä kysyt? Nyt kuka mä oon? Mä oon Iisakki ja mä soitan kitaraa. Kyllä, ja oon tehnyt paljon biisejä ja Kyllä. muutenkin touhut tässä kaikenlaista. Minkälainen viikko sulla on ollut? Niin mitä vittua sä kysyt oikeesti? Sanoit uudestaan. Minkälainen viikko sulla on ollut? Hyvä on ollut viikko. ihan saatana hyvä viikko. Me julkaistiin levy. Levy on ollut viikon pihalla ja se on joku soinut jossakin tuutissa ja ilmeisesti meillä on joku kuunnellut ja About Jarvaltsen Vesana suunnilla, kun oli viisarit, niin meillä oli keikka, levyjulkkarikeikka ja siellä oli hirveästi porukkaa. Niin oli. Aivan mega bueno Eagles. Kauheat meihemit. Kyllä. Levyn viimeisen raidan työnimihän oli Meihemiä. Kyllä. Mukaan mentiin. Mistä Bad Temperissä on kysymys? No. Kaikki, joka ikinen vitun nuotti ja säveli ja kaikki, niin kaikki on soitettu itse. Ja se on silleen faktani legat live. Niin kuin silleen, en tiedä, mitä se tarkoittaa, mutta kuulosti hienolle. Silkkaa punkkia. Silkkaa punkkia, kyllä. Vitusti silleen tosi paljon nuotteja. Se on minun mielestä myös ehkä niinku hieno juttu tässä, että se on semmonen tietyn tyyppinen räävittömyys on tässä niinku läsnä koko ajan. Mitäs toi levyn tekeminen muuten? Onko jäänyt mieleen jotain kommelluksia? On. On. Ihan todella paljon. Ihan todella paljon. Päivänumero. Onks tää nyt, miten tää lasketaan? Päivänumero. Periaatteessa 3, mutta me lasketaan, että 2. Ehkä 2 kuitenkin. Tää enemmän 2 kuin 1. Sanotaan näin. Joo. Tänään käsittelyssä vissiin Faarao, kyllä. Kyllä. Onko sille nimi? Ei vittu, mulla on sanotus kesken. Ei oo vielä nimeä. Onko se työnimi Egypti? Egypti. Miksi? Me ollaan sanottu, että Faarao ja Egypti aina välillä. No, se selviää mikä siitä tulee. Hyvä siitä tulee, kun se maalla. Kysyit ehkä joskus 3 Vesantoa sitten, että mistä Bad Temper on, niin tämähän on niinku DIY. Ja edelleen sillä tiellä ollaan. Kyllä. Joo. Kyllä. Please save us. No jos nyt mennään näihin vähän niinku esikuva-asioihin, niin nyt olisi aika valita ne 3 albumia, jotka viet sinne Rautalammille. 3 albumia, jotka... No tämähän, mä nyt ihan rehellisesti että mä en muista mikä se albumin nimi on, mutta pakko olla Grand Merlinia. Night Wish You Once. Ja nyt viimeinen tarkkana. Tuutko sä mun kanssa sen Autiossaarille? Ai niin kuin sillä on väliä, koska sä kyllä päätit jo, että kenen kanssa olit menossa? Filipin kanssa? Kyllä. Filipin kanssa oli menossa, koska sulla oli Moon Sorrow ja mitäs kaikkea muuta, mutta sulla oli vitu hyvät levyt. Aha. Joo, en edes muista. Yksi on valittu. Siis, no, otetaan nyt tää lista uudestaan. Otetaan. Cuts. Lapsen mieli muuttuu. Kyllä. No, sitä on vaiha. Night Wish You Once. Se on pakko olla. Sillä levyllä on kaikkea. Sillä on vaan kaikkea. Kyllä. Muita levyjä. No, kysymys kuuluu. Tuutko mukaan sinne saarelle? Tulen. Noniin, mutta Once. Vai otetaanko pois? No ei, Once tulee. Pidetään se. Mä kuuntelin sen albumin tossa joku. Mutta sitten on, siis oikeesti, se tyyppi, kuka on kaikista suuri idoli ja näin, niin se on tuossa seinän takana nukkumassa, mutta meidän on pakko ottaa sinne Lordin Get Heavy. Koska jos me satutaan saamaan niin jotkut ihan jumalattomat kekkerit, niin sillä levyllä se lähtee. Mut tiedätkö mikä siitä puuttuu? Wake the Snakein bassoslide. Kyllä.
Ja sit se kakkossäkkäri vittu se... Koska eikö se ole Monster Gun Dreamilla? On, kyllä. Mutta ehkä me voidaan elää sen kanssa. Voi et sitä ei ole mukana. Ehkä me otetaan se Monster Gun Dream. Joo, näin me tehdään. Blood Resort. Hei, kato. Laitetaan ne molemmat tänne ja äänitetään se tosta C-kasetille. Ja otetaan se kasetti. Toh, Megabass. Elikkä mitkä 2 levyä ootte sitten yhden C-kasetin, niin me otetaan se Nightwish One CD-nä. Sitten Lordin toi Get Heavy ja toi Monster Gun Dream otetaan C-kasettina. Niin, A-puoli, B-puoli ja Megabass Slide veikkissä. Megabass Slide. Joo. Mut sitten tää kolmas, tää on ihan vitun paha, koska siis sen ois pakko olla Judas Priestia. Sen ois vaan pakko olla. Mutta mä tingin nyt tässä sen verran. Onko se Painkiller? Tää ei oo Priestia ollenkaan, vaikka Priestin tatuoinnit ja kaikki löytyy. Koska tää on Antonio Vivaldia. Mutta kun niillä ei ollut sähköjä edes. Niin minkä levy nyt saa? Minkä levy nyt sitten saatana valia siltä? Mut Vivaldi on niinku meikän suurin säveltäjä idoli. Ihan oikein. Kaikki kunnia kaikille muillekin Mosseille ja Bacheille ja oma elämänsä sketsihahmoille Beethovenille, mutta... 3 vuoden aikaa. Hei, meillä on niinku kaikki, Autiolla saarella on kaikki 3 vuoden aikaa. Mut kyllä, Vivaldia on pakko ottaa. Siis totta kai. Totta kai. Kyllä. Mahtavaa. No, jos nyt ajatellaan tälleen, että ei jouduttakaan sinne Autiolle saarelle, niin minkälaiset odotukset sulla on niin tulevalta? Oispas mahtuis päästä keikolle ja silleen. Ja oispas mahtavaa sitten, että kun sinäkin bruuttukseni tuolta päivätöistä joskus kerkeät ja... Tiedätkö mitä? Me tehdään yhteiskeikko. Se on nimittäin niin ensi juhannuksena Hanganlava palaa. Ui saateri. Mut no, mä esitän väliin kysymyksen. Kysy. Kenelle? Sulle tai Jussille. Mitä Ossi Peltoniemi alias manageri alias tuottaja alias sovittaja alias säveltä, niin mitä me tehdään ensi levyllä eri tavalla? No, jos ajatellaan, että minä nyt oon ollut lähinnä alias. In Flamesilla on muuten semmonen biisi kuin Alias, se on ihan hyvä biisi. Joo. No joo, kaikkea vähän niinku vielä isommin. Siis kitaroita lisää. Kitaroita lisää. Sano Jussikin nyt jotain tähän hommaan. Alias on takaperin Saila. Haluaisitko sä lähettää vielä jonkinlaisia terveisiä meidän kaikille kuuntelijoille? Haluan. Ja katsojille? Haluan. Terveisiä meidän kaikille katselijoille ja kuuntelijoille. Täältä Näköradiosta. Niin, kohta menee kuva ja toivottavasti kohta menee äänikin. Koskaan ei mene ääni, niin kauan kuin levyjä riittää. Is never left behind. Long kind of one will die by the end.
dos. Kertokohan, mitä eilen tapahtui? Pojat pakotti. Mä voisin sanoa ne. Niin kyllä silleen, että ei pojat. Meillä oli eilen keikka, levyjulkkarikeikka. Se oli hyvä keikka. Että siis niinku... Niin, oli tosi hyvä keikka. Oli hauskaa. Niin, kyllä. Tosi hauskaa. Ja nyt ollaan tässä ja... koska kun siivoaa, kun muut on nukkumassa, niin silloin kun siivoaa itse silloin 9 aikaa aamulla, koska kelloja käännettiin, joku kehveli keksi sinne, että niitä pitää tekin niitä viisareita se. Niin kylläpäs olikin jouhevaa toimintaa, ei tarvinnut aamulla siivota, niin sai suoraan mennä jääkaapille. Joo, ja kameramies miettikin tuossa aamuista, että oikeastaan se oli aamun puolella ja mikä helvetin koluuttaminen käy, niin pitää olla jakkara, että saa kelloa seinältä. Oliko näin? Kyllä. Arvasin. Kyllä. Mutta hei, teidän kahden kanssa ei ehditty kauheasti jutella eilen, oli niin railakkaat bileet. No joo, suksita. Mut kato, Ville Tohvelit yleensä löytölaareissa ne 5 € hankkijalta, niin kannattaa ostaa. Mihin se jää se yksi vitun veivari sinne nukkumaan? No. Niin, kertokaa ketä te ootte. Aloitetaan sitä keskeltä. Joo, täällä on tämä huutosaasto. Jotkut eilen väitti tuolla, että mä oon niinku laulaja ja mä kyllä mielestäni korjasin tämän. Niin. En laulanut yhtään ainutta osuutta mistään. Niin. Mutta äänihuulia käytit kuitenkin. Vale. Joo. Se oli valetta. Vai oliko vale äänihuulet? Kyllä, nämä just. Joo, kyllä. Entäs siinä sitten viereisellä penkillä? Tai samaan penkillä tai nyt ootte tietysti. Te ootte sama. Mä oon niinku teidän kanssa samalla penkillä. Me ollaan saatu yksi perskandikka niinku jaettua sun. Kyllä. Täällä on kosketinsoitinosastoa Mariella. Ja... Niin. Eli mitä? soitat bändissä koskettimia. Kyllä. No niin, mukavaa. Nyt kun on levy saatu purkkiin niin ja julkkarikeikka tehtyä, niin miltä nyt niinku tuntuu? Tai miltä sen niinku, oliko tää niinku albumi teille niinku ensimmäinen kokonainen albumi, missä oot ollut mukana? Molemmille? Jussi on Kyllä, tehnyt. siis Sä oot mä oon tehnyt kasetteja. Sä oot mä oon tehnyt tehnyt kaksi kasettia, mutta nää on ollut tämmösiä 6-7 biisiä. Että ei ihan täysiä, yksi puuttuu. Niin yksi puuttuu, niin kyllä. Ja se on niinku EP, se on se EP. Joo. Lontooks. Niin. Kyllä. Ja mahtavaa. Kyllä, Erika's Finals kyllä. Mutta oli kyllä aika erilainen soittaa eilen, kun oli niinku, nyt oli silleen levy verrattuna aikaisempiin keikkoihin, mitä on soitettu. Niin nyt se oli jotenkin erilainen se tunne. Niin. Semmonen niinku kokonaisuus. Kyllä. Ja sit kun se soitti alusta loppuun, se oli se, totta kai se Draamunkari muutenkin valmiiksi mietitty. Mutta se mikä oli niinku parasta, että tuolla eilisellä keikalla oli enemmän porukkaa kuin niinku yhteen laskettuna aikaisemmilla keikalla niinku ikinä koskaan. Niin se oli hämmentävää, että tupa oli niinku täynnä. Ish. Niin. Se oli hauskaa. Se oli tosi. Oli hieno keikka. Minkälaista levyn tekeminen oli niinku teidän näkövinkkelistä? Siinä kesti kauan. Mutta meillä oli mukavaa, eikö No, ollut? sitä oli kyllä. Yes. Ja meillä kaikilla oli niin Kiva oli äänitellä ja sitten siis kaikki tämmöiset jälkijutut, nämä koodihommelit ja muut tämmöiset, niin olin aivan pihalla niistä kyllä, niin kuin, että nämä hoiti. Eli puhutaanko nyt levyn julkaisuun liittyvistä Kyllä, jutuista? kaikki nämä tämmöiset just julkaisemiseen liittyvät asiat, niin mahdottomasti kaikkia hoidettavaa asiaa. Mitäs Jussi? Sanotaan näin, että hyvin mielenkiintoinen prosessi oli äänittäminen, että kun joka biisi tuplattiin 3 kertaa ja niistä käytettiin sitten se mitä 25%, niin se oli toki sitten hieman semmoinen Kyllä. työlähkö, mutta hei, tästä opimme. Kyllä, tästä ollaan Seuraava opittu. levy on sitten hieman eri tavalla suunniteltu todennäköisesti. Kyllä, ja siis voitais... Kun 2 voi kestää, etteikö meillä ollut mukavaa? Niin. Kyllä, hirveän hauskaa. Mutta vaikka etänä tehtiinkin, mutta joo, että voitais niinku oikeesti silleen miettiä. Ja nyt semmonenkin juttu, että kun sä tulit suoraan vaan äänityksiin, kysytty, tutko bändi? No okei, no tossa on sulle niinku muuten valmis. Notepad, missä on nämä sanotukset. Tossa on lyriikat ja tossa on muuten äänitetyt biisit, että niinku Niin. pystytkö niin? Joo, okei. Niin, sitähän ei ollut hirveän niinku mietitty loppuun asti. Niin No just, ei. että olisi voinut jättää varmaan 75% niinku äänittämättä niistä sun
Käytännössä joo. Niin. Mutta eihän se mitään, tuli vähän harjoiteltua. Niin, ja sitten tiedätkö mitä voidaan käyttää taustana aina liveenä? Niin on. Playbackina. Playbackina. Euroviisu. Eli seuraavalle levylle ensin mietitään ja äänitetään vasta sitten. No hei, kun miettii nyt vaikka tätä levyhommaa, niin onko teillä jotain niinku esikuvia teidän niinku omalla tontilla? Sieltä vaan. Niin kuin muusikkona yleensä. No voi että. Täytyy sanoa, että ehkä enemmän jotkut niinku säveltäjät, jotka tekee ihan orkestereille, niinku elokuvasäveltäjät ja tämmöiset. Ne on hienoja, niitä kyllä ihastelen tosi paljon. Mitäs Jussi? Joo. Joo. Siis... mulla on nyt hiljattain tälleen, että kun pitää nyt vähän niinku perehtyä näihin voksujuttuihin, niinku, että esimerkiksi tää tekniikka, mitä mä käytän, niin tätähän mä rupesin käyttää tälleen niinku pääasiallisena niinku, 10 kuukautta sitten. Niin joo, sitten on joutunut vähän silleen ottaa selvää asioista. Niin Will Ramos on kyllä aika kova sälli, että jos joskus edes vähän niinku, ei mitään mahkuja, mutta kaapella. On. Mitkä olisi 3 albumia, mitkä ottaisitte Autiolle-saarelle mukaan? Hei, mulla on tässä. 3 albumia. Siinä on 3 albumia. Kaikki 3. Kyllä. Nämä löytyy tästä nimmaroituna. Ja sit semmonen kysymys tähän väliin, että saako ne ottaa soittimen kanssa? Tätä me ei kyllä tultu ajatelleeksi. Mutta ehkä näin. niin tavallaan kyllähän se niinku, kyllä ne tietysti se on se levyssä on monesti se juttu, että on niinku se kotelo ja kansilheet, mutta jos sitä niinku virsikirjaa vaan lukee siellä saarella tälleen näin, niin on se vähän sille ankeet. Otetaan soitinkin mukaan. No mikä se sitten on se soitin? Levysoitin, millä niin. Ei. Mä luulin, että sulla on jotain, mä haluan trumpetin se saa. Mä ajattelin kato tällainen, että jos saadaan näitä levyjä ottaa, niin se pitäisi jollain suojakin. Ja otetaan levysoiti eikä se viimeinen kummi Megabass-kasettisoiti. Joo. No. Mitäs Matu, onks 3 albumia? On Wicked Original Broadway Cast ehdottomasti. Michael Jackson Number Ones. Number Ones. Sitten mikä olisi 3? Varmaan jotain klassista pitäisi ottaa sitten kanssa. Rauhoittamiseen. Mä sanon sullekin tässä samaa, että mä tuun sun kanssa sinne saarelle. Mä olin lähdössä Filipikin kanssa. Mä mennään yhdessä. Meillä on hyvä niin kattaa sitten tähän hommaan. Sitten toinen kysymys. Oliko se saari autio sen jälkeen, kun siellä on joku meistä? Niin, mutta mulla on sitten taas toinen kysymys. Jos tuossa takana kaatuu tuo niin koivu tuolla, niin kuuluuko sitä ääni, jos myö ei olla tässä? Ja hei, semmonen tuli mieleen, että kertokaa lyhyesti, että miten te olette tullut tähän bändiin? Kävely. Jaa, meillä ei varmaan riitä tuossa kamerassa akku. Siksi sanon, että lyhyesti. Eli mä yritän nyt tiivistää tän, eli Iisakki ja mä 2011 tai jotain. Mä oon soitettu jotain joskus. Niin sitten tauko pitkän aikaa, sen jälkeen Dirt Anthemi ja totta! Sitten mä kysyin jossain kohtaa, että saanko mä tehdä jonkun coverin näistä Perpetuitista ja Rebellionista ja nyt ollaan täällä. Kyllä. Se on muuten totta. Ja nyt kävin näin. Tällä rahalla saa tämmöstä. Mä tulin keikan kautta. 2 vuottako siitä nyt on? Keikan kautta. Kyllä. Taustamusiikin kanssa. Joo, 2 vuotta sitten niin Jonnalta tuli viesti, että tarvittaisiin kosketinsoittaja keikalle ja sitten menin sinne ja sinne jäit. Sinne jäin, oli sen verran kivaa, että joku oli paikka auki niinkin. Hienoa. Mun mielestä oli hauskaa, kun Matu kysyi keikan jälkeen, että miten se onko teillä niinku paikka. Mun mielestä sä oot jo vähän taas näillä puheilla tää homma. Hei, tähän loppuu vielä, että minkälaisia terveisiä haluaisitte lähettää kaikille Bad Temperin kuuntelijoille ja uusille faneille?
kiitos kun olette kuunnellut musiikkia. Se on ihanaa. Siis on oikeasti tosi kiva seurata, kuinka tulee kuuntelijoita lisää. Ja jos ihmiset tykkää ja kaikki palaute, niin kiitoksia siitä. Mä menen tämmöisellä savolaisella, että ei kuvaa. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Ciao. In and out! paikalle tukemaan live-musiikkia. Ihanaa. Me ei pakoteta teitä ostaamaan meidän levyjä, mutta niitä saa tuolta kahviosta. Kiitos selkeä. Ja vielä kerran kiitos! Sellainen levy. Kiitos. Where we're left alone, we shut down our only hope. Was this ever meant to be? Drowned in the heavy sea.